tässä on myös 14 täällä ja... Joo, vielä vähän... Borderlands 2. Tää on peli, minkä saisin silloin ilmatteeksi. Tuolta noin. Jimsiltä. Samalla kun ne lähetti mun virtapiuhan. Toivottavasti mun ääni kuuluu, toivottavasti toi kuuluu toi pelin äänet. Mä en oo ikinä kokeillut tätä peliä tai nähnyt gameplaytä tästä. Joten... Joo. Tentacles and disappointments. They vanished into the wastelands. Certain that the vault held no treasure at all. They were wrong. The vault's opening triggered the growth of iridium, a priceless alien element. Soon, the rare and valuable mineral emerged all across Pandora. Its appearance attracted many, including the Hyperion Corporation. They came to Pandora to mine iridium and bring order to the savage planet. Through their excavations, Hyperion uncovered evidence of an even greater vault. Their leader vowed to find it, to use its power to civilize the borderlands once and for all. But Hyperion weren't the only ones searching for the next vault's alien power. The call of danger and loot is not so easily resisted. Certain warriors came to Pandora in droves to uncover its hidden secrets. Some would call them adventurers. Others call them fools. But I call them vault hunters. Our story begins with them and with a man named Handsome Jack.
It's cute that y'all think you're the heroes of this little adventure, but you're not. Welcome to Pandora, kiddos. No niin, päästään sitten pelin ääreen. Vissiin mä saan valita äijän täältä, joten totta kai me otetaan tähän Salvador, nähtiin vähän tuossa videossa, niin silloin noita aseita, totta kai. Tää on ihan hyvä, ihan näillä defaulteilla mennä. Tosi tosiaan, että mun tota sellaiselle kuuluu täältä taustalta. Great, another deadbolt hunter. Handsome Jack's been busy. Wait a minute. You're not dead. Yes! Now I can get off this glacier. Claptrap, your metaphorical ship has finally come in. Allow me to introduce myself. I am a CL4P TP steward bot, but my friends call me Claptrap. Or they would if any of them were still alive or had existed in the first place. Oh, I've got something for you. Here, take this echo communicator that I totally didn't loot from one of these corpses. It comes with a Class 12 heads-up display, complete with a mini-map. Now, come, friend. Let's get you inside. Oh, cool. This is great! Now that I've met a mighty vault hunter, I can finally join the Resistance in Sanctuary, take vengeance against Jack for killing my product line, and repair my central processor so I stop thinking out loud! I wonder what it's like to have a belly button. I'll explain everything soon, but know this. You're alive for a reason, and I am here to help you. Aika tota piirrettyä kaikki. Tykkään tästä mallista. Your ability to walk short distances without dying will be Handsome Jack's downfall. Joo, kiva hyppy. Hime halo hyppy. And open! Just a little added security. Gotta keep those bully mongs at bay, or they'll rip your eyes out. Sorry about the mess. Everything Jack kills, he dumps here. Bandits, vault hunters, claptrap units. If I sound pleased about this, it's only because my programmers made this by default tone of voice. I'm actually quite depressed. Now, the creatures around here are dangerous. None more than this bully mong named Knuckle Dragger killed everyone I know. Anywho, I keep a pistol in the cabinet over there for emergencies. But in here, we should be pretty safe. Ah! Jaha, heti tulee jotain. My eye! The gun in the cabinet. Mitä ha? En tykkää Iron Sightista, mutta katsotaan. Oliko täällä? Ok. Ah, tää sarja tuli. Ilmeisesti. Great! Just let me get this door open and we'll hunt ourselves a bully mong. Onward, seeing eye minion! Let me know if I'm gonna use the lappy.
I'll just assume you didn't see that. Even though Knuckle-Dragger blindsided me, I know my way around this glacier. I bet you will find my eye in frostbite crevasse. Väärä mele. Ei. Ei. Heti vaihdetaan. Ei tällaista kestä kukaan. Pakko on. Kyllähän se melee nyt tarvii tuolla olla tuolla. Eessä kuitenkin. Ja sitten siinä oli, taisi olla joku. Nää on nää kontrollisit, nää menee aina tähän. Nyt mä en tiedä mikä siellä vaihtui. Siellä vaihtui toi poimimisnappi. Se on F. Ihan sama. Mä en tarvi niitä muita vielä. Mikä toi oli? You get off this glacier and into the city of Sanctuary. That is the only place you will be safe. Kiva. Tykkään tästä loottaustyylistä. Tää on vähän niinku Falloutti. I hear bully boss! Sick of minion! Protect me, squire! Ok. Tää on bursti. Ei nyt. Mikä sulla on? On tää vähän vaikea tähdätä. Tää ei oo ehkä mun tietokoneelle väkisin sopiva peli. Kokeillaan kuitenkin. Ei tää ehkä ihan mun peli, mutta... Tehdään tässäkin pinpelivideo nytte. Eli mä sain tosiaan tän Jimsiltä, koska ne unohti lähettää postissa mulle ton mun virtapeuhan tietokoneeseen. Ne lähetti kaksi peliä mulle, mä tein sitä video. Mutta joo, katsellaan. The last bastion of the resistance against Jack, and the only place you'll be truly safe. Get to Sanctuary. Onks nää kaikki avattavia? Ei. Mitä? Eikö mä ota Follamakea millään? Kyllä. Tää on liian vaikee tätä. Se voi johtua sensosta. Tai sitten mulla on tää peli on liian tehokas mun koneelle. Mitä? Mä epäilen kyllä toisaalta. Mutta on siinä jotain. Joku syy. Pitää kokeilla tietenkin. Toisaalta mä myös rekordaan, että... Fovit täysille, koska pystyy. Mitä vielä piti niitä sensaa vähän? Joo, on tää heti paremmin tuntunut ehkä vähän. No mitä? Kuole. Mitä, onks sulla yksi kuti? Hä? Niin, mä saan näitä lisää just. No olipa hieno kaivamisefekti. Hey kiddo, Jack here, president of Hyperion. Let me explain how things work here. The Vault Hunters show up, Vault Hunter looks for the new vault, Vault Hunter gets killed by me. You see the problem here? You're still alive. So if you could just do me a favor and off yourself, that'd be great. Mä en tiedä mitä kaikkea mä poimin niinku ammoa näytti olevan, mut sit jotain niinku... Mitä nää on?
health kittejä ja ihan sama, kauheasti kamaa, mutta mikä siinä. And an incredibly handsome robot, which means that whoever has my eye is very close. Hyvä juttu. Pistolla hööt. Pistolilla meinaatko? Ok. Älä. Kokeillaan vaikka jos saada. Tää on aika helpon tuntunne. Sit jos mun loppuu kudit, niin asia on ihan erikseen. Ok. En mä tykkää hirveästi ehkä tällaista boss-fighteista. Tai sen tyylisistä. Kaikki hyökkää kerralla. No mikä siinä, kyllähän mä teidät kylmäksi pistän. Toivottavasti. Tietenkin tää on helpompaa, jos sä pysit paikalla. Heittelen noita kiviä tuolla. Mulla loppuu kudit. Hyvä juttu. Pistää kylmäksi. Mä hakkaan sut vaikka nyrkillään. Onko mä täällä mitään loottavaa? Mä regeneroittaa helttiä, että se on hyvä juttu. Oho, mitä mennä meleettää sitä. Onnistuvasti näinkin. Noni, se oli siinä. Joo. Nice. Vissiin mä sain vähän enemmän HP:ta levelin takia näköjään. Se on 102 tuossa. Onko se tällaisen silmä? Häh? Siis mitä sä haluat? Tonne. Häh? Onko täällä kaksi silmää? Mikä tää on? Fine revolver. Aa. Aika siisti. Tää voisikin jo olla, että kuitenkin niin siis pieni let's play tästä ehkä mahdollisesti. Riippuu miten te tykkäätte itse. Pitää katsoa, että jos tää saa tykkäyksiä. Mä nyt en paljon puhu tässä, koska kello on niin paljon täällä on hiljaisuusaika niinku kotona, mutta joo. Vaikuttaa ihan mukavalta just tää peli. Se oli hyvin tehty, Claptrap. Nice knowing you. I hear getting eaten alive by bully bugs isn't such a bad way to go. Let me get that for you. Executing phase shift. You're welcome. Perks of being an artificial intelligence, I'm networked into almost everything on this planet. It's a long way to sanctuary. Please take whatever you need for the journey ahead. Joo, kuulostaa hyvältä. Come on, nimittäin. Käyttäkö nää samaa ammoa? Ei. Joku käyttöä näköjään. Tää on vähän liukasta ja kävelytyyli, että mä helposti kävelen tuon laatikoiden päälle, mikä häiritsee. Tässä kirjoitetaan näköjään rahaa. Lisää loottia. Mun oikeesti toivon, että mun ääni on kuulunut tän jutun aikana, koska tää nyt... siellä oli hyvä iso.
haulikko. Fillet Long Rider. Ne. Minne se meni? Hetkinen. Mä en ole ihan varma, että sainko mä sitä isompaa asetta. Tai sain, mutta et mihin se meni. Or. No joo. No joo, pelataan vielä hetki ja sit tota lopetellaan tätä videoa. Dodge the blowtorch, and don't get dunked into the pool of acid. I was really good at the first one. Attention, people of Pandora. Handsome Jack here. Päivän niinku folla magia, mikä hauska. Brings me the head of the vault hunter who just arrived in Liarsburg. Oh, and I'm still offering a reward for Roland, the mass murdering leader of the Crimson Raiders. Good hunting, bandits. Ottakaa revolverista. No kiva, laitoit jumiin. Mä oon tarkka tän aseen kanssa. Ai sä oot siinä. Noi. Näin käytetään revolveria Borderlandsissa. Vähän long range revolverilla. Pitää katsoa, onko täällä vielä Crouchia tai Bronea. Mutta Crouch kontrolli, mä en välitä, jos sieltä meni jotain muuta nyt. Mulla on granaattiakin, kokeillaan jos 4 weapon slottia, ok. Secondary, joo. Ei taida olla Bronea, Brone on aika harvoin peleissä, se on vaan tässä Call of Dutyssä. Eipä näin muita aseita. Hetkinen. Mikä hä? Mulla menee vähän näppäimellä sekaisin, mutta ei siinä haittaa. Mä hukkailen mun aseita tai sitten mä poimin niitä, mutta ne vaan menee johonkin. Hauskaa. Meikä vähän juoksuu. Tää on kyllä yksi parkour-peli kanssa. Mä en tiedä miksi tässä tulee vähän Last of Us mieleen. Mä oon ainoa, mitä mä oon nähnyt Last of Usia, niin läppäviä videossa. Mutta tää lumimaisema ihan yhtäkkiä. Ihan puskista tuli läppävika mieleen. Ai näitä jätkiä. Tää menee liian ekstremeks mulle.
No älä nyt tolleen hyppele. Mikä meni? On hyvä lähti vaan. Mä en tiedä osuunko mä edes siihen. Ai se oli noin helppo, tai siis niinku yhdeksi tippu noin paljon HP:tä. Hetkinen. Inventori, aa, katoha. Näitä voi varmaan siirrellä. Katotaas. Aa, no niin. Onko tää se? Haluan tuohon ton revolverin. Ja näin päin. Ok. Ei, onko tää edes haulikko? On tää vähän niinku Olympia Black Opsista. Pitikö mun HP regenereittää vai tuliko se niistä HP-jutuista? No aa joo. Kauhean pitkältä ne ampuu. Sinne pistettiin joku maahan. Kokeillaan haulikon. Tai jos tän haulikon, niin rangee. Onko täällä vielä ketään? Yes, I suppose I am in your debt now, aren't I? Come to my shack and I shall restore Claptrap's sight. First I shall shut off the electrical fence. Mä en edes kuuntele, mä vaan teen asioita. Please stay back, Vault Hunter. Let Claptrap go first. Apologies, but when Claptrap speaks, I feel my brain cells committing suicide one by one. I shall be out directly. Mhm. Siinä on itse. A pleasure to meet you, Vault Hunter. Joku check se oli. Ah jaa, Sir Hammerlock. At your service. I came out here to research the bully mons for my almanac, but Captain Flint's men trapped me on the... Tää on tosi mukavan, kiinnostavan tyyppinen peli, mutta jätetään nyt tähän tää. Ja jatketaan ensi kerralla, tai joku toinen kerta, jos teitä kiinnostaa nähdä tällaista peliä kuin Borderlands 2. Joten ei siinä mitään, se oli myöskin 14 tältä kertaa. Ja nähdään mahdollisesti ensi, tai siis seuraavassa Borderlands-osassa. Se on moro.